Kato nyt näitä lukemia. Hyvä, jos tässä kiikerissä riittää asteikko. Aivan. Jotenkin moraalittomalta vaikuttaa se, että me ollaan täällä vain sitä varten, että sitten voidaan myöhemmin sanoa, että joo, ei siellä mitään ole. No, siitähän meillä loppujen lopuksi maksetaan. Ja paikalliset ei tiedä tästä mitään, koska valtio ei ole informoinut näistä asioista mitenkään. Voin vaan kuvitella, mitä terveydellisiä vaikutuksia tästä on olleen asukkaalla. Mitä helvettiä? Kuusamo, nyt kutsuu mua Kuusamo. Perkele kaari! Mä tapaan kaikki! Ruoka-aika, saatana luuska! Tossa sullekin muona, että susta sitten kasvaa saatana kauhea läski. Kyllä sä sitten joulupöydässä maistutkin hyvältä. Saatana kumma. Mikäs helveti Tapporalli? Tapporalli. Tappo! Kuolema! Kuolema! Hei, velipek! Mitä sä meinaat elämälläs oikein tehdä? Vittu, mitä väliä sillä on? Ei mitään. Jankale Tapporalli! Ei kun nyt syöt ensin ja sitten voit mennä katsomaan. Poika, aiotko sä mennä töihin? Aiotko sä ehkä opiskella jotain? Kato serkkuja. Ne on kaikki bisnesjohtajia ja tienaa suuria summia. Samoin kuin minä. Jos mä en tienäis näin hyvin, niin sut ois myyty jo parivuotiaana sairaalan koeihmiseksi.
aina vaan rahaa, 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 rahaa. Hei, tää on vakava paikka. Ellet sä aio ruveta tekemään mitään hyödyllistä, niin me ilmoitetaan sun Tapporalliin. Joo, Ellu menee Tapporalli. Se kuolis kuitenkin. No toi nyt oli vitsi. Sitä paitsi koko kisa on sellaista kapitalistia keksimä paskaa. Poika. Saatana. Älä asetu perhees arvoja vastaan. Okei, mistä lähtee täällä on ihmisten turha tappaminen ollut perhearvona? Mistä lähtien sä oot ollut köyhä? Nimenomaan! Aina! Ja sä tulet aina olemaan köyhä! Köyhä paska! Noni, rauhoittukaas nyt! Joka mä saan mennä! Joko sä söit sun tiivisten lihan? En mä sitä syö, kun se maistuu ihan kummalliselta! Annas kun mä maistan. Joo, katos. Tää maistuu ihan lihalta. No eipä tarvitse enää megafoodistakaan ostaa yhtään mitään. Paljon Johannes Rojola, Fruit Butchers 80s! Mutta nyt kello lähenee 14, joten tuttu tapaan otamme iltapäivän uutiset hetken tähän väliin. Hyvää iltapäivää. Aiheitamme tänään. Ison-Britannian sisällissodan päättymisen 5-vuotisjuhlapäivä. USA:n presidentin vaalien voittaja on entinen Hollywood. Mä tarvitsen sen 500 miljardia. Tällä autolla mä varmasti saas. Tää on paras, mitä mä oon koskaan tehnyt. Morjens! Morjens! Odottakas mäkä hakemas vähän juotavaa. Pistä siitä 1/3, iso. Oi. Niin ei sitä mitään, teit on vieläkään saanut. Joo, en ole kyllä. No en kyllä ole hakenutkaan. Toi no mitä sen verran, että Kelan papereissa näyttää hyvältä. Joo. Ei, mut mun täytyy kyllä nyt lähteä. Mihin se nyt jo menees? No kato, sieltä alkaa televisiosta Tapporalli kohta. No, näinhän sä sen teltäkin. Ei vaan, kun eukko on kiukkuneelle, mä menen ruuaks kohtuun. Kato, me syödään Tapporalli-aikkaa. Näin kato, kerran viikossa saadaan koko perhe yhteen. Joo, joko teidän Veikko tuli armeijasta? Joo, se pääsi viime viikolla. Nyt se aiku hakkeen ottaa korvauksia säteilysairauksista. Se on kyllä kumma se Suomen puolustusvoimitten politiikka, kun ajatellaan, että jos ruppe tunkema jalka kyljestä ulos ja kasva toinen pää perseessä, niin siitä saa rasit hyvä sotilas. Vauvoja! Oletteko vähän kännis jo vai? Ei vielä, mutta tuu täällä vaan istumaan, kun mä tästä nyt lähden. Joo, moro! Jaapa ja neljätustus tai tangokuningas ja tangokuningatar ja vieränen forssa, niin ne luulevat, että ne on seinäjoja ja ruppee laulamaan. Mitä helvetti sä mahdas selvittää? No, entäs jos ne onkin helvetin kännis? En mä sit tiedä. Eikä ne mitään voi ottaa, kun ne autot ois liikkeä. Näin jo muuten. Tuu muuten autoist mieleen, et toi Tapporalli on kyllä aikamoist humpuukki. Ei paskaa! No kyllä se nyt voittaa, jos vähäkin osaa ajaa. Kun aina siellä on niitä kaupunkilaiset tolloja, ne ei sit mitään muut saa aikaiseksi, kun ajaa vappisi männiköin. No mut onhan siellä välisesti ihan vissi hyviäkin autoilijoita. Oliks se just edellisviikolla, kun siellä oli se yksi laulaja? Oliks se joku Tapani vai mikä se nyt on? Mut jos mä menisin ton, niin kyllä mä se jumalaut voittasi ihan kevyesti. Äsken varmasti voittas mettä. Kyllä, helvetis, lyöränkö siitäkin vettä? Lyödä mua! Mä sanoin, että jos sulla on kantti mennä sit kisaa, sä saas lainat mun kuormuri.
No sehän soppii. Jaaha, tosta se lähtee. Eipä olis uskonut, että tästäkin romosta on vielä jotain hyötyä. Saisin ton 500 miljardia, niin hitto, polttaisin ne rahat ja haistattaisin kaikille paskat. Kyllä. Mä kyllä haluun pois täältä. Hetkinen. Mut mähän voi osallistua. Mä voin osallistua siihen Tapporalliin. Kyllä. Mä osallistun Tapporalliin. Kyllä! Niin, sä haluaisit tavata mut. Odotas, kun mä näytän jotain. No, mitäs tässä salkussa on? Herra, hyvä ja kattoo. Ahaa. Kovia aineita. No mitäs tolle pitäis tehdä? Meidän tehtävä olisi toimittaa tuo kama Tampereelle. Tampereelle? Ei me jumalauta voida viedä mitään Tampereelle. Siellähän saatanan tarkat rajatarkastukset. Vittu niiden piti tehdä sitä Tampereesta itsenäinen poliisivaltio? Hei, tämä on tärkeä lasti, ja sen toimitus tietäisi niin paljon rahaa, että riittää. Siksi minulla onkin idea. Tapporalli. Te? Sen kesän reitti menee osittain Tampereen kautta. Eikä nää todellakaan tarkasta niitä osallistujia. Voi jumalauta, se kisa on itsemurha, ja kenet sä mukaan luulet saavas siihen? No tietäänkin sen opettaa, Tuskavisiostais. Mutta ei sitä kisa tarvitse voittaa, kunhan sä loit Tampereelle asti ja toimitat sen kaman sovittuun paikkaan. Tule tänne, mä näytän jotain. Tossa on 700 hevosvoimaa. 0-100 se kehtyy 3.5 sekunnissa. Tuolla sä pääset niin lujaa, että kukaan ei voi sulle mitään, joten tää kelka on sulle ihan pala nakkia tai jotain. Struspuis, niin kuin katapuolessa sanotais. No okei, mä tein sen. Mut sinne pääsee vaan arvonan kautta. Miten me se oikein hoitetaan? Kyllä Vladimir-serkku hoitaa. No koitas nyt kävellä! Ai! Oles nyt vähän varovaisempi! Joo, mä koitan! Jätän nää! Enää putk! No jos sä kertpää siten, niin mun täytyy potkit sun ulos! Unto! Mä tarvitsen ne syöpälääkkeet! Mulla ei oo enää paljon aikaa! Minä hommaan sinulle ne! Sinä et saa kuolla! Minä lupaan, vaikka se olisi viimeinen tekoni! No mutta kun ne maksaa niin paljon, ja meillä on muutenkin sitä velkaa, miten sä oikein... Kyllä minä jotain keksin, vaikka se vaatisi osallistumista Tapporalliin. Mit?
ja siihen se kyllä menee. Minä hommaan sinulle ne lääkkeet, kulta. Voi perkele! Miten on mahdollista, että samoissa harjoituksissa sä oot vartin sisällä romuttanut kaksi autoa? No tosiaan nuo alustasäännöt on ollut ihan kohdalla. Mä sanoin, että korjaisivat sen. Juttu on poikani, että susta ei koskaan tuu kilpa-autoja. Mä joudun pistämään sut pellolla. Sä et saa muuta aikaa kuin romuttunutta kalustoa. Siis mun puolesta voit lähteä heti. Mä näytän sulle, että mä osaan ajaa. Mä osallistun Tapporalliin. Mä voitan sen kisan. Tiedätkö mitä? Ei Tapporalli ole oikea kilpailu. Se on viihdettä. Showta. Niillä voittorahoilla mä ostan sun koko tiimis. Mä jumalauta ostan sun tiimis. Ja sitten mä voin pistää sut pellolle. Oikealle pellolle kylvämään paskan siementä. Paskan maailmanmarkkinahinta on romahtanut. Nimenomaan. Paija ei varmaan pahasti, jos mä lainaan se auto. Mut siis sehän voi koska vaan ostaa uuden. Tarviikohan tähän jotain lisäosia? Jos mä vaan ajan maaliin ja vältän pahimmat rytinät, en mä mitään tarvitse. Mut mitähän niillä muilla on? Vittu. Mä kuolen tai saan 500 miljardia. No kummassakaan vaihtoehdossa ei ole mitään vikaa. Joten hyvästi elämä. Halo? Joo, olen. Onko? Minut? Ei voi olla totta. Loistavaa. Loistavaa. Kiitos. Joo. Joo, selvä. Kiitos. Kuulemiin. Mä oon mukana. Jes! Mä oon mukana Tapporallissa! Ah! Ihana! Au! Jes! Mukana! Minä pääsin sinne. Enää minun ei tarvitse muuta kuin varustaa pikaisesti auto ja voittaa se kisa. Sitten minä saan rahat Ullan lääkkeisiin. Minä tiedän, että minä onnistun. Onneksi kohtaloni on suuremman käsissä. Ootekos pojat kuulli jymyuutista? Se harhon teuvo nimittäin pääs Tapporalliin. Mä kuulin aikaisemmin tänään, kun pojat kävi täällä ja oli niin juhlatuulella, kun oli selvinnyt, että se harha oli ilmeisesti päässyt siihen kisaan. Sinne se aika mennä junturan kuorma-autoon. Kui mahtaa käydä miehen. Oho, ihan tosi vaan. Äitäkin tulisi kattoo isäks oikein tarkka sit jatkuu. Ei siis mitään kyllä tai tulla. Mä pääsin sinne Tapporalliin. Ja mä tiedän, että sä autoit mut sinne. Sä oot aina ollut paras. Ja sä tuut aina olemaan paras.
Kiitos, että oot olemassa, Reke. Mä halusin jotenkin kiittää sua siitä ja siksi mä kirjoitin sun nimen mun uusiin renkaisiin. Mä laitan noin mun auton ja sen jälkeen mä oon voittamaton Tapporallissa. Mulla on myös sun vanha kypärä, jonka mä ostin huutokaupasta. Se tuottaa mulle onnea ja mä olen ihan varma, että sä haluat mun pitävän tätä kypärää. Mä rakastan sua, Reke. Sä oot maailman paras. Ne harppoi mut. Mä todellakin pääsin Tapporalliin. Ei tässä nyt näin pitänyt käydä. Mä kuolen yli huomenna. Mut mä haluan kuolla. Vai haluanko? Entä jos mä en haluakaan kuolla ja mä kuolen silti? Enkä mä oo tehnyt edes elintestamenttia. Ja vanhemmatkaan ei tiedä, että mä osallistun Tapporalliin. Ne kattoo suorana televisiosta, kun mä kuolen. Ehkäpä ne haluu sitä. Mut mitä mä haluun? No ainakin mä lähden täältä näyttämästä. Tai ehkä mä en kuolekaan. Ehkä mä voitan! Niin mä voitan! Ja sitten mä tuon ne rahat kotiin ja mä poltan ne meidän olohuoneessa. Mä poltan ne mun isän silmien alla, koska raha on merkityksentä. Raha on paperia. Ihmiset tappaa toisiaan paperia. Voitte jatkaa matkaa B-studiolle. Räkä ruusumuori. Kyllä. Jatkakaa matkaa B-studiolle. Heikki Kylätie. En valitettavasti löydä nimeänne tiedoista. Mistä te tulittekaan? Kuusamosta. Ei. Ei meillä ole täällä tietojanne. Te ette ole mukana Tapporallissa. Meillä ei ole myöskään yhtään peruutuspaikkaa. Eikös mahdollisen peruutuspaikan täyttämiseen riitäkin pelkkä ilmoitus? Kyllä, mutta meillä ei ole peruutuspaikkoja tällä kertaa. Olkaa hyvä ja poistukaa. Hei, vauhtia nyt torkaa! Vai ei peruutuspaikkoja? Hää? Ai saatana! Ai! Jumala! Ai! Tämä herra ei nyt valitettavasti pysty osallistumaan kilpailuun, joten ilmoittaudun hänen tilalleen. Asiahan on varsin selvä. Voitte jatkaa B-studiolle. Olikohan tää nyt ihan viisasta tulla tänne? Minun nimeni on Pentti ja vierelläni edelleen yhtä ihastuttava Jenna.
Eipä uskoisi, että hän on jo yli 70-vuotias. Niin kaikkeen se plastiikkakirurgia nykyään pystyy. Oikeassa olet. Myös tämän kilpailun epäonniset kilpailijat kaipaisivat joskus kipeästi plastiikkakirurgiaa, sillä tämä on armoa tuntematon Tapporalli! Kilpailun osallistuu 10 osallistujaa omilla ajoneuvoillaan. Heidän tehtävän on ajaa kilpaa 400 kilometriä pitkä tieosuus startista maaliin. Säännöt ovat, että sääntöjä ei ole! Sen sijaan kaikki, jotka yrittävät karata kisa-alueen ulkopuolelle, saavat kuolettavan sähköiskun. Tapporalli! Yksinkertaisesti kisan voittaa se, joka pääsee maaliin. Jos maaliin pääsee enemmän kuin yksi kilpailija, niin kukaan ei saa mitään! Mutta kukaan ei ole vielä päässyt maaliin asti, ja siksi palkintopotti on kasvanut jo 530 miljardiin euroa. Suleni Haahka jäi 60 kilometrin päähän maalista ja teki näin Tapporallin uuden ennätyksen! Mutta katsotaanpa kuonauhalta mitä tapahtui ja mikä vei Sulevilta voiton! Kyllä sattui. Nyt käymme mainoksella ja sen jälkeen esitellään tämän päivän kilpailijat, jotka arvontakone on valinnut tähän hurjaan koitokseen. Eli... Mitäs näin tässä tiellä nyt seisoo? Onks papparainen lähtenyt vähän liikenteeseen vai he? Mä olen menossa hautausmaa. Väistäkää nyt vähän se. Hei, älkää nyt herra Jumala, ei oo takko auto. Älkääpä ja älkää. Ulos sieltä kääkkä. Älä ole looseri. Älä kuole. Osta Hermator T2. Oletko kenties kateellinen naapurillesi, koska hän on komea, rikas, hänellä on upea auto ja jopa oma sisustussuunnittelija? Niin, kyllähän sinä sen jo varmaan arvasitkin. Hän on homo. Mutta ei se mitään. Tule meille Patterson klinikalle, niin me teemme 3 kuukaudessa sinustakin homon patentoidun ohjelmamme avulla. Hei Jormaa, hei ootas mua. Syyskuussa Stadikolla räjähtää! Nimittäin Kore tulee takaisin! Siellä kotikatsomoissa. Nyt vuorossa aina mielenkiintoinen kilpailija esittely. Kilpailija numero 1, Teuvo Harha Hyvinkäältä. Mikäs sai Teuvon lähtemään mukaan Tapporalliin?
perkele oli veto kaveriporukas, et perkele uskalla. No minähän uskallan! Mitäs teillä oli panoksena? En mä tiedä, me vaan lyötiin vetoa. No mutta tänään on luvassa vähän kovemmat panokset, nimittäin elämä ja kuolema! Onnea matkaan, Teuvo! Kilpailija numero 2. Pamela Henriksson Ahvenanmaalta! Monet katsojastamme varmaan epäilee, että osaatko sinä ollenkaan ajaa, koska olet nainen. Mitä sanot tähän, Pamela? Mä et oo tehty autossa, ja mä oon syntynyt autossa. Mä hallitsen autot paremmin kuin ehkäisyn. Siksi mä täällä oonkin. Jos selviit, niin kisan jälkeen mä voisin opettaa sulle vähän tosta ehkäisystä. Onnea koitokseen, Pamela. Kilpailija numero 3. Veli-Pekka Rusanen Porista! Tervetuloa, Veli-Pekka. Sinä et täytä siltä, että sinun pitäisi olla täällä Tapporallissa. Oletko eksynyt? Oon, pahasti. Mistä siis on kyse? Ja mistä sinä noin arvokkaan Mercedeksen olet löytänyt? Mä haluan kuolla. Terveisiä vaan sinne kotiin. Niin ja sori faija, että lainasin sun autos. Tuo on oikea asenne! Onnea ja huikea taklani Veli-Pekalle! Mitä noin sellainen tyttö täällä tekee? Yritätkö sä iskeä mua? No jos sä niin haluat ymmärtää, eihän tässä enää ole mitään menetettävää. Miksi sä haluat kuolla? En mä tiedä haluuks. Ehkä siksi, että mun vanhemmat vihdoin huomais. Ehkä siksi, että ne tajuais, että en mä oo niille mikään peli, mitä ne voi pelata just niin kuin ne haluu. Mä oon vankin omassa perheessäni. Ei edes tiedä, että mä oon täällä. Nyt ne varmaan kattoi tätä ohjelmaa kotona. Ehkäpä ne jopa lyö mun puolesta vetoa, että kuolee ensimmäisenä. Hassua! Miten niin? Sä oot täällä siksi, että sä haluat kuolla. Mä oon siksi, että mä voisin pelastaa yhden viattoman ihmiselämän. Aha, sä oot siis alle 20-vuotias raskaana. Tää yhteiskunta on niin korruptoitunut, että mä voin ohittaa pakkoabortin lahjomalla byrokraattia. Ja siihen sä tarvitset 500 miljardia. Hei, tiedätkö sä, mitä paljon se maksaa, että mä hoidan mun laitonta lasta 18 vuotta ilman mitään sosiaaliturvaa tai mitä? Kilpailija numero 5. Heikki Hullu Heikki Tylätie, Kuusamon ydinkoealueelta. Mistäs tulee nimi Hullu Heikki? Ootko koskaan käynyt Kuusamossa vuoden 2011 jälkeen? Hehe, hyvä on. Eipäs nyt sekannuta politiikkaan. Tämän ohjelman on tarkoitus olla hauskaa ja viihdyttävää. Tervetuloa ja onnea kisaan, Hullu Heikki. Pamela. Sä tarvitset olla luottavainen kisan voitosuhteen. Mä tiedän, että mä voit. No vaikka se tarkoittaa sitä, että sun pitäisi tappaa mut. Niin nythän se voisi olla paljon vaikeampaa, kun me jotenkin tunnetaan. Mut mä luotan siihen, että joku noista muista kilpailijoista tuhoaa sut. Mä en tappaisi sua. Näin sitä pitää. Pökköä. Et sä voi sanoa noin. Et sä voi tietää tollasta. Hei, mä en voisi tappaa ketään. En ketään, kellä on tollaset silmät. Veli-Pekka, oot sä koskaan kattonut omiin silmiisi? Mitä sä oikein tarkoitat? Vittu, mä tapan kaikki! Kilpailija numero 7. Unto Heino Kiikaisi. Unto, sulla onkin taustalla aika painava syy olla täällä tänään. Minä tarvitsen rahat vaimon syöpähoitoon. Minun pitää voittaa tämä kisa. Tiedät varmaan, että se on aika vaikeaa. Minulla on jotenkin sellainen tunne, että minua ohjailee tänään korkeammat voimat, jotka näyttää oikean tien. No me vilpittömästi toivomme, että se oikea tie vie voittoon! Kilpailija numero 8. Sami Pahisto Hämeenlinnasta. Autosta päätellen sitä odot luottaa nopeuteen tässä kisassa. No mulla itse asiassa riittää, että mä pääsen maaliin. Ei niillä rahoilla niin väliä. Jaa, tajuat varmaan, että vaikka ne rahat olis sulta pois, niin ne on noilta 9 muultakin. Vittu, sä kuolet tänään! Joten muista kattoa taustapeiliin. Onnea, Sami. Ja ottaa just viimeisiä kilpailuita sisään. Sitten on startti, ja mä en tiedä, mitä sitten tapahtuu. Me ei varmaan enää nähdä. Älä ainakaan rakenna sen varaan mitään. Pelkäät sä? En. Mua pelottaa. Mistä se johtuu? Sä et oo valmis kuolleen vielä. Oi vittu tätä elämää. Muuta mistä sä starttaat? Tokasta rivistä. Kuin niin? Okei, sun vierestä starttaa joku toinen. Heti kun vihreät valot syttyy, niin ajan nopeasti laitaan. Sillä sä et jää kenenkään jalkoihin. Mä lähden ihan takaa, ja mä lupaan, että ne ajaa päällä.
Jos sä et usko, että sä pystyt ajan niin lujaan, niin yritä jotenkin jättäytyä joukon hennille. Tää on helppo tarkkailla tilannetta. Hei, kiitti tiedoista. Mut mitä sä sit teet? En mä vielä tiedä. Kilpailija numero 9, Räkä Ruusuvuori Forssi. Räkä, sut annetaan kilpa-autoilijana. Eli mitä ihmettä sä teet Tapporallissa? No mä annan voitosta ja voitorahoilla ostan pomon tiimin ja annan sille kenkää. Se on hyvä se. Onnea sinulle, Räkä. Kilpailija numero 10, Hannu Valtonen Seinäjoen. Olikohan toi moottoripyörä nyt aivan viisas valinta? No mä ajan kaikilta karkuun maaliin ja toivon, ettei kukaan muu selvii sinne asti. Toivo on aina, paitsi Tapporallissa. Hyvää matkaa. Kilpailijat, nyt teidän on aika poistua täältä studiosta lähtöalueelle. Aplodit kaikille osanottajille! Kilpailijoiden valmistautuessa starttiin, me käymme pikaisella mainoskatkolla. Pysykää kanavalla! Jos me ei oltais tässä, niin mä raiskaisin sut heti. Kun mä vaan tain ajas sun ylitte ja sit mä raiskaan sut. Haista vittu ja paino sinne autoos. Ei jumalauta. Onko tää joku vitsi pistää mut tähän etumaiseksi? Aa nyt jo hiljaa. Paskat tässä housussa kaikilla muillakin. No onneks mä en oo sentään ainoa. Vittu mä tärisin. Siis voi helvetti mihin mä oon. Mitä hitto noin paskalakit tossa pyörii? Eikä ne päässy mun jäljelle. Kilpailija, valmistautukaa starttiin. No mitäs helvetti tähän nyt? Ei perkele saatana! Käynnissä mulla herran tähän! Katos perkele, sieltä se pari valiokko tulee. Mitäköhän ne tykkäis, jos mä pikkasen hiljentäisin? No siihen tippus. Otaka joku ai. Herra. Ohjaa minua
vielä nuori, joten sinulla on paljon opittavaa. Miten musta tulee parempi kilpa-autoilija? Kuvittele, että autosi on vesi ja sinä olet pullo. Vain pullo pitää veden aisoissa. Vain pullo vangitsee veden liikkeen. Pullo hallitsee vettä. Mua rupeaa kyllä nyt kusettaan. Malttia nuorukainen. Voit kusta pulloon, mutta et juoda sitä. Siis hä? Ole valpas nuorukainen. Älä mieti liikaa. Tyhjennä mielesi ja anna tilanteen hallita kehoasi. Siis mitä vittua? Vilkauta valoja, kun näet mustan vuohen. Missä? Lähelläsi. Nyt. Kohta. Ole valmiina, nuorukainen. Voi vittu! Onneksi pysy tiellä. Reke. Sinä olet teidän kuningas. Räkää, älä koskaan unelmoi ajaessasi kilpaa. Siis, miten niin? Paska sekä jatkella. Onks sulla kama? Onks sulla rahat? Näytä! Tässä ois. Pirkkele! Kenet näkyviin ja nouse hitaasti autosta! No niin varma. Hemmetti, pitikö tässä nyt lähteä taka-ajoon? Radio Supernovassa seuraavaksi iskelmää. Tästä näin tie ylittäs vaan, ei sieltä ketään. Hitto, juntti keskellä tietä. Mikä noit nuorei oikein vaivaa, kun tartte ajat niinku viimeis päivä valla. No mikä sieltä nyt? Kyllä me kohta saadaan sit rokari kiinni. Hei Maro! Ei. Oi perkele, minkä meit tekemään. Perkele. Hetkinen, tuollahan on jokin auto. Mahtaiskohan toi auto vielä toimia? Ei se nyt niin pahalta näytä tossa. On tainnut olla poliiseilla vähän liikaa tilannenopeutta. Ei se ota, ellei annakka. Oi. Jaa, tämä ovi saa kyllä lähteä. Ei paljon henki pihisen näissäkään.
aina halunnut kokeilla. Onpas niin ihana päivä olla ratsailla tänään, Jan Peter. Voi, kuuletko kuinka linnut laulaa? Ja oi, katsopa noita kaikkia kauniita kukkia. Mutta mikäs valkoinen sukkula se tuolta tulee huimaa vauhtia? Hyi hyi, Arto Tapani. Sukkulat sinulla vain on mielessä. Hyhy. Uljas valkea. Oi! Se diili oli meille hyvin tärkeä, mutta sinä, Sami, mokasit pahemman kerran. Joo, mutta ei se mun vika ollut. Se tyyppi otti hatkat, kun ne kytät tuli siihen. No et sä voisit pelastaa jotain ja ojentaa sen salkun minulle. Okei, tässä on. Kiitos. Mutta Sami, minä en usko, että meidän yhteistyö ennen jatkuu. Igor. Стараз повыщнуть, повыщнуть. Матрос безыщет, тут обостойчто. Эй, сбида, эй! Hello, this is squad car anti-robbery system. You need to give the right password to proceed. If you give the wrong password, car will self-destruct. Please give the 8-digit password. Koitetaan sitten. Wrong password. Give password again. Aha. No perkele. Wrong password. Detonation in 3, 2, 1, 0. Hei, onks kaikissa? No helvetti ei! Tähän paskaan tuli joku vika! Pahakin vika? No en mä vielä tiedä, kun en oo löytänyt sitä vikaa! Ei oo vissiin kauhean turvallista olla tässä, kun sieltä voi milloin vaan tulla joku ja ajaa päälle. Ai jaa! Ihanko mä en sitä tiedä? No voit sä mun puolesta heippyä, jos pelottaa? Hei, en mä sillä. Eikä sieltä nyt varmaan heti ketään tuu. Meillä on aika hyvin etumatkaa ja ne on varmaan jo kaikki tappanutkin toisensa. Joo, kop kop vaan. Kop kop mitä? Niin, että jos olisi puuta, niin kannattaisi varmaan vähän koputella. Ei kun helvetti, sieltä tulee oikeesti joku rekka! Varo! Voi
Voi helvetti. Ei tässä näin pitänyt käydä. Ei todellakaan. Hei, ootko kunnossa? Se oli lähellä. No kato mitä mun autosta on jäljellä. Ei yhtään mitään. Auto se vaan on. Pääasia, me ollaan hengissä. Joo, mutta mun kesä on ohi. Mä kuolen tänne ilman autoa. Mun isä opetti mulle, että älä koskaan nouse autosta. Ehkä tää antaa sulle muuta ajateltavaa. Hitto, me ollaan ryssitty elämämme. Niin tai ilman tätä me ei oltaiskaan koskaan tavattu. No niin, ilo, se on lyhytkin ilo. Tai kuka sanoi, että sen tarvitsisi jäädä tähän? Häh? Ota mun auto, aja maaliin. Ai, jäätkö sä sitten puolestasi tänne kuoleen vai? Ei, mä menen tavaratilaan piiloon. Häh? Eiku kyllä, mä tiedän, että sä osaat ajaa. Sulle olisi homma eikä mikään päästä maaliin. Okei, ehkä me ei saatais niitä rahoja, mutta ainakin me saatais toisen. Voi perkele, sieltä tulee toi hullu! Olisin voinut tappaa teidät heti, mutta mä haluun vähän leikkiä ensin. Ainakin sun kanssa, saatana huora. Jätä se nainen rauha tai mä tapan sun. Haha! Ai sinä, tollanen rääpäle. Anna tulla, saatana. Nyt saat kyllä turpiis. No anna tulla, saatana. Haha! Rennot. No ole kumia saatanan paskaa. Nimettäpä, rotta. Hei, anna mun lippis takas. Jos sä haluat lippiksen, osta omaa. Ai saatana! Nussi tota! Nussi saa mun kengän puja! Nyt mä kyllä tapas. No anna! Haista paska, saatana! Kyrpä on! Vau! Wow. Sähän oot kun se yks italialainen siitä Rocky-elokuvasta. No joo. Oot sen aivan varma tästä? Yhtä varma kuin että hauki on kala. Okei, no lähetään sitten. Tyttö täällä tekee. Hei, mä en voisi tappaa ketään. Ketään, kellä on tollaset silmät.
Saattaa just viimeisiä kilpailuita sisään. Sitten on startti ja mä en tiedä mitä sitten tapahtuu. Ehkä tää antaa sulle muuta ajateltavaa. Satana huora. Nyt mä kyllä tapaan sen. Anna! Haista paska, saatana, kyllä. Mikäs tämä homma nyt on? Onneksi olkoon, että olette päässeet jo näin lähelle maalia. No eipä kestä. Kuten varmaan tiedät, niin Tapporallia ei ole vielä kukaan voittanut. No kerta se ensimmäinenkin. Ja sehän nähdään. Mitä? Mikä siitä toi nyt oli? Ihan kuin ase olisi lauennut. Ja miksi me oikein pysähdyttiin? Mun puolesta voidaan varmaan tästä nyt lähteä jo. Mitä hittoa täällä oikein tapahtuu? Pamela? Pamela, kuuleks sä? Niin, soita sinne ohjelmaan ja kysy mitä ne haluat tulla tehdä. Jos vaikka saa tänään polttaa jotain. Mä en ole kyllästynyt niihin rinteiltä alas tiputtamiseen ja ojanajoihin. Ei jumalauta. Mä kyllä katon nyt mistä oikein on kyse. Mitä vittua? Joku on källinyt täältä. Ei muuten varmana onnistu. Pamela? Pamela? Herä! Hei! Mitä sulla on tehty? Helvettiä! Toi autohan karkaa! Miten vitussa? Tästä ei ainakaan tiedosta palkankorotusta! Vittu perä! Se siitä sitten. Jos jotain hyvää, niin ainakaan isi Mersu ei mennyt rikki. Without you, I want to see you one more.
alone.